Ohjelman tarjoaa suomikasino.com. No kyllä siellä oli kaiken näköisiä, että kun tuossa oli noissa direktoraateissa istu kokouksissa ja oli erilaisia juttuja, niin aina piti kumminkin muistaa, että kun mennään tuommoisiin kisoihin ja tiettyyn maihin, niin on asioita, mihin voi vaikuttaa ja sitten on asioita, mihin ei voi vaikuttaa. Kyllähän siellä niitä aina välillä sattuu, mutta sitten pitää vaan se fokus pitää siinä hommassa, että tässä ja nyt ja kaikkihan menee vain ja ainoastaan niin kuin joukkueen ehdoilla. Et esimerkiksi Halifaxissa oltiin kerran kisoissa ja sitten vartin yli yksi yöllä soi puhelu ja direktoraatin kokous ja Norja oli tehnyt protestiin ja ei muuta kuin sitten siitä vaan huoneesta vaatteet päälle ja direktoraattiin palaveriin. Eli kyllä siellä välillä sattuu tämmöisiä sitten ihmeellisiäkin juttuja, mutta sen takia ne sitten on siellä ne direktoraatit sun muut, että siellä sitten puidaan semmoisia asioita, että kyllähän se ero on niin paljon siitä, kun oli pelaajana, että oikeasti niin kuin on hyvä, ettei pelaajat ees tiedä noista hommista mitään. Et siellä tosiaan turhaan niin kuin miehittävää, että siellä on erilaisia palvereita ja erilaisia sääntöjä ja nämä säännöt pitää tuntea. Siellä on aina ennen kisoja, niin on tämä passport control ja direktoraatti ja sitten on coachien trimmi. Eli valmentajille mennään tiettyjä sääntöjä ja kaikkia näitä läpi. Ja sitten on lääkäreillä omat hommat ja sitten medialla omat hommat ja nämä kaikki tulee niin kuin ennakkoon. Et kyllä siinä semmoista niin kuin koulunkäyntiä pitää harrastaa ja selvittää ne säännöt ja palverit, mikä siellä on, että se on hyvin erilaista kuin pelaajalla, ja mikä on täysin niin kuin ymmärrettävää, mutta kyllä niihin pitää valmistautua kyllä tosi hyvin. Ohjelman tarjoaa suomikasino.com.